Niin kuin veneen tyyppimerkinnästä käykin ilmi, pituutta veneellä on se 450. Leveyttä löytyy 192 senttiä. Kun vertailukohtana mulla on edellinen vene, vanhempi Silver Fox, niin Prema on sisältä todella tilava. Ja tällainen vanha paksupoika mahtuu kalakaverin kanssa hienosti siellä veneessä pyörimään. Veneen pystyi tilaamaan ilman mittaristoa varten pulpetissa olevaa muovitasoa, ja se sopi omaan näytön sijoitteluun paremmin. Jätin sen pois. Mittareita varten porasin pulpettiin ratin viereen reijät. Myös kaiteisiin pystyy vaikuttaa tilausvaiheessa. Mä tilasin 2 lyhyemmän kaiteen sijasta 1 pitkän kumpaankin laitaan, ja keulamiehen varusteiden kiinnityksiä varten asensin 1 lisäkaiteen keulaan toiselle puolelle. Toisellekin puolelle sellainen mahtus tuohon keuliksen varren alle, mutta en ole vielä nähnyt sitä tarpeelliseksi. Etukäteen oli tiedossa, että mun vanhan veneen tankki on 4 senttiä liian pitkä, eikä se mahdu sinne taakse, mutta Piltemasta löytyi 24 litran tankki, joka sopi peräpenkin alle just eikä melkein. Tämän veneen Bassport-mallissahan on takaheittotaso isompi ja sinne menee pidempi tankki. Lisäksi mulla on tuolla 10 litran varakanisteri ja 2 80 ampperitunnin litiumia, etumainen näytöille ja takimainen keulikselle. Sähköt keulikselle mä oon vetänyt tuolla laidan reunan alla. Menee keulaan asti mukavasti piilossa eikä ole tarvinnut tehdä yhtään uusia läpivientejä mihinkään. Keulamoottorin asentaminen on helppoa, kun keulapiikissä on niin paljon tasasta tilaa. Tuosta alapuolelta aukeaa luukku, jonka kautta pulttien kiinnitykset on helppo hoitaa. Saitana miehenä mä en halunnut katkaista keuliksen pitkää johtoa, vaan kierrätin sen tuolta keuliksen etupuolelta ja laitoin näillä tarranippusiteillä kiinni kanteen. Ei varmaankaan yleisesti mikään uusi juttu, mutta itselle uusi, tämä maton monikäyttöisyys. Pulpetti on myös sisältä matotettu ja se mahdollisti kaiken kiinnittämisen ilman ruuveja, tarranauhalla ja tarranippusiteillä. Mulla on kaikki kiinni liimatarranauhalla, sulakerasia, johdotukset, livekytkin, blackbox. Blackboxi tosin lepää alaosastaan siinä lattian päällä, se on niin raskas, että sitä ei uskaltanut pelkästään laittaa tarralla. Tätä videoa tehdessä on jo useampi kuukausi ajeltu ja aika kelissäkin on rynkytetty ja tavarat pysyy kiinni niin kuin paskajuntti latuvan seinässä. Samalla metodilla voi kiinnitellä vaikka jikitaulun tuohon pulpetin kylkeen tai mihin ikinä haluaa. Starttiakkuna mulla on 100 ampperitunnin voima ja se on täällä keulaluukussa. Mä oon tuohon lattiaan alumiiniprofiilista tehnyt tuollaisen stopparin, ettei se akku liiku siellä. Akku on asennettu hiukan vinoon, koska sen takana menee sadevedenpoisto pilssiin luukkuun kiertävästä kourusta. Tänne mahtuisi toinenkin akku ja mahdollisesti jossain vaiheessa kokeilen siirtää keuliksen akun myös tänne. Täältähän menee jo tehtaalta tullessa johdotus takapenkin alle päävirtakytkimelle ja kaikki veneen sähköt, valot, pilssipumppu, sumpun pumppu ja muut toimii heti kun vaan akun laittaa kiinni ja virrat päälle kytkimestä. Joku voi ihmetellä, että miksi lyijyakku starttiakkuna. No, Suzukin virallinen kanta on, että jos litiumia käyttää, niin takuu loppuu siihen. AT2 mulla on rosterin teline, jonka kiinnityslevystä on leikattu sen verran pois, että kaasukahvaa mahtuu kääntelemään ilman, että rystyset hajoaa. Kaasukahva ja laidan välissä on kahvan mukana tulleet korotusprikat, niin on saatu kahvaa vähän irti sieltä laidasta lisää. Telineen varren tuki siihen veneen kaiteeseen on viritelty muovisesta stauffista ja 35 mm melakiinnikkeestä.